Tuttuun tapaan, päin helvettiä. No, nyt tähän mä niinku leffois. Saatana. No niin, ja morjesta. Tänään jatketaan Trackmaniaa. Free Zone Server Full Speed 02, mennään vaikka sinne. Mennään sinne. Nappi pohjaan. Vaimi ohjaa. Mitä vittua? Joo, no niin, kato, eihän tää on niin paha. Tuosta mennään kaukalla ympäri ja sitten laskeudutaan noin ja siinä näkyy checkpointti ja taas mennään ylös täältä niinku vanha tekijä kuule. No, nyt tähän menee niinku leffoissa. No mitä vittua? Nyt mennään. Mitä sellainen fiilis? Nyt menee läpi. Ei turhaa, turhia huol... Voi vittu! Please kill me. Nyt mennään hyvin. I can do this. Liian helppo. Oi vittu! Please. Nyt menee helposti, mutta aika loppuu kesken. Onko tämä sitä minun tuuriani? Onko tämä sitä? Onko tämähän on sitä? Voi, täältä lennetään, oi. Flipping Mix 540. Sieltä tuli semmoista, mitä helvettiä? Se oli maali, mitä, what? No, tämähän näyttää mukavalta. Okei. Okay. Tuttuun tapaan, päin helvettiä. Nyt riittää vauhdit! No eihän ne vittu riitä. Well, voi jumala. Tääkin video on tämmöstä feilailua vaan. Pyydän anteeksi, olen perseestä. Rip moti, rip everything. Noni. Nyt menee! Vittu kyllä, siis... Voiko parempaa olla? Ei! Jos nyt on olemassa kuin Trackman ja Klaani, niin kutsui... Kutsuja vaan vittu tulemaan. Nollasta 10, kuinka perseestä olen? -14. Hehehehe. Olepa hauska juttu, Ira. No, tää oli next level. Täällä on joku muukin. What the fuck, man? Ja jälleen kerran. Tämä typerä peli menee tunteisiin. Please kill me with fire. Voi jumalauta. Pitää vaan uskoa itteensä. Pitää oikeesti vaan uskoa itteensä, että nyt mä pääsen läpi. Kato, nyt heti meni eka. Ja sitten heti meni päin vittu. Nyt vaan pitää positiivinen asenne, että mä pystyn tähän. Ja mähän pystyn tähän. Pitää mennä vittuun. Mennä vittuun, ei vittu, väärä suunta. Please. Ei vittu, voi jumalauta. Tsempillä vaan. Vaikka taito ei ole, niin tää mennään vittu sisulla läpi. Ja kärjessä eka checkpointti, voiko parempi olla kuin meikäläinen? Ei voi. Tää on hyvä tää mun pelisarja. Pelaa peliä, ole aivan vitun paska. Saatana. Täällä melko hermioraunioina, mutta nythän menee vitun hyvin. Nyt keskitytään sitten. Kyllä. Minne vittuun pitää mennä tänne näköjään? Oh my god. Comeback on todellinen. Minne vittuun tännekö? Ei, miksi mulle kerrota, minne pitää mennä? Onko tämä loippu? Mitä vittua? Ei. Siis, olen vain erittäin... Pyydän anteeksi kaikilta, kun olen näin huono. Ja tuhanteen. Nyt mennään muuten sitten kovaa. Mut törmäsenkin vitun muoviseen palmuun. Mutta joo, tämmönen video tällä kertaa ja taas... Pahoittelen suurta kilomääräni ja masentunutta ilmettäni, koska nyt ei mennyt taaskaan ihan niin kuin leffoissa. Ei ollut kuin Tokyo Drift. Toivottavasti ensi kerralla menisi sitten vähän paremmin taas. Toivottavasti näin. Mutta joo, ensi kertaa ja se on morjens.